Facebookin ja myös muiden sosiaalisten palvelujen käyttöehtoja mukaan sinulla on aina omistusoikeus kaikkeen, mitä sinne tuot. Samaten Facebookilla ja kaikilla palvelun tarjoajilla, oli se sitten kyse Instagramista tai YouTubesta, heillä on käyttöoikeus. Mitä tapahtuisi, jos emme sallisi käyttöoikeutta Facebookille? Se tarkoittaisi sitä, että kun kaversi julkaisee päivityksen tai kun kaversi päivittää jotain seinällä, Facebookilla ei olisi oikeutta näyttää tätä päivitystä sinun seinälläsi, vaan sinun pitäisi joka kerta pyytää lupa kaveriltasi, saanko katsella tätä päivitystä. Mutta se, että Facebookilla on oikeus käyttää, heillä on oikeus levittää tätä maailmanlaajuisesti, se tarkoittaa sitä, että meillä on vähän yksinkertaisempaa käyttää tätä palvelua.